Jes, eli mä olin ensimmäisen kerran täällä harjoittelussa 2020 kesällä. Ja silloin mä tein erinäköisiin hankkeisiin avustavia työtehtäviä ja sitten toimin tällaisena Inton joka paikan höylänä, että sijaistin kokouspalveluissa ja toripalveluissa ja kaikkea muita hommia, mitä tuossa kesällä nyt tulee, kun muuton lomalla. Ja tykkäsin kyllä täällä olla ja sitten mä oon nyt tänä kesänä ollut uudestaan täällä ja pitkälti myös samojen hommien parissa. Ja mä olin Harkassa viime keväänä ja tein silloin jo aika paljon Visit Seinäjoelle hommia ja sitten muutenkin tällaista sisällöntuotantoa, kun markkinointi on se, mikä itse kiinnostaa. Ja sitten siitä lähti se into siihen, että kysyisi vähän, että saisiko täältä kesätöitä. Ja nyt mä oon toiminut sitten Visit Seinäjoella markkinointiassistenttina tämän kesän. Intolla on saanut osallistua kyllä tosi monipuolisesti kaikkea ja ihan niin, kuin, niin paljon kuin vaan jaksaa, niin on kyllä saanut erilaisia tehtäviä tehdä, että monipuolisesti on ollut hommaa. Ja tämä työyhteisö on tämä kyllä tosi uniikki, että ei tämmöistä oikein muualla ole tullut vastaan. Joo, noihin on helppo kyllä samaistua. Monipuolisia tehtäviä ja hyvä työyhteisö. Aivan vaikka heti.